Oma jätevesijärjestelmä on helppo unohtaa, kun se toimii, mutta kun se ei toimi, huomaat sen varmasti. Jätevesien hoitamiseen voi liittyä monia haasteita. Tilaa vievä asennus, korkea hinta, hajuhaitat ja tukokset. Pahimmillaan liete lainehtii, naapuri valittaa ja luonto kärsii. Me Vestellillä kyllästyimme näihin ongelmiin jo vuosikymmen sitten ja päätimme luoda harmaiden jätevesien käsittelyyn oikeasti toimivan ratkaisun, biopuhdistajan. Biopuhdistaja tuotesarjamme on huoleton tapa hoitaa omakotitalojen ja vapaa-ajan asuntojen harmaat jätevedet tehokkaasti. Tuotteita löytyy eri kokoisia kaikkiin tarpeisiin. Biopuhdistaja vie erittäin vähän tilaa. Betonirungon ansiosta se ankkuroituu maahan ja asennus onnistuu nopeasti vaativiinkin kohteisiin. Näkyviin jää vain siisti kansi. Ainoa huolto on tyhjennys kerran vuodessa tai harvemmin. Harmaissa jätevesissä suurin ympäristön kuormittaja on vesistöissä happikatoa aiheuttava orgaaninen aine. Orgaaninen aine Poistetaan jätevedestä tehokkaimmin hapettamalla. Siksi biopuhdistajassa hapetus tapahtuu ilmapumpulla. Se takaa onnistuneen puhdistusprosessin ja hajuttomuuden. Puhdistetun veden voi ohjata luontoon ilman jälkikäsittelyä. Jätevesijärjestelmämme perustuvat aidoissa olosuhteissa testattuun suomalaiseen tekniikkaan. Biopuhdistaja on loistanut kaikissa testeissä ja täyttää korkeimmat puhdistusvaatimukset vuoden ajasta riippumatta. Käyttäjiltä kysyttäessä biopuhdistaja voittaa muut puhdistusratkaisut huippuarvosanoin. Puhdas luonto ja tyytyväiset asiakkaat ovat meille sydämen asia. Vestelli puhtaiden vesien puolesta.